Tästä sitten isännälle ja emännälle tavallista suuremmat viinilasit, vaikka joulupöytään. No, ei vaineskaan. Tämä on ihan tämmöinen ajaton somistepari. Eli lasinen somiste ja osittain hopean sävyinen. Korkeus on 35 senttiä tuolla isommalla ja 30 senttiä tuolla pienemmällä. Ja halkaisija on 12 senttiä. Ja tää on, kuulkaa, oikeasti komea. Minä itse ruukaan tätä pitää tuossa baaritiskillä ja sitten kun hämärtyy, niin se kivasti tuolta ikkunasta tuolta noin sitten heijastaa takaisin. Mutta tää on kiva. Ja sinne kun pannee oikein punaisen kynttilän, mulla on nyt nuo votiivissa olevat, jotka oli tuossa toisessa somisteessa nappasin ne tähän, mutta tämä on kyllä semmoinen kokeilemisen arvoinen ihanuus. Ja kukapa tietää, vaikka siitä sitä punaviiniä tai valkoviiniäkin voisi juua. Mutta se ei ole minun antama lupa siihen. Tämän parin hinta on 59,95.